Katsastus on kuukauden myöhässä ja nastarenkaat vielä alla. Kun kyselen asemalla auton siirrosta Poriin, sanovat, että ainahan katsastusta voi yrittää. Etäisyydet ovat lyhyitä. Kävelen hetkessä kodista keskustaan ja toivon, että jotain tapahtuisi. Tapaisin sattumalta jonkun tutun. Tuon olen nähnyt taidemuseon avajaisissa. Nimeä en tiedä. En tiedä, onko taiteilija vai mikä. Palaan tyytyväisenä kotiin. Kävin vähän kaupungilla tuttuja tapaamassa.